Tervehdys, arvoisat katsojat. Nyt olisi makutestissä tämmöinen Eurobirds Shack-virvoitusjuoma. Ja tosiaan, tästä ehti verottaja just ottaa, mutta ei se haittaa. Omenan ja guaranan makuinen virvoitusjuoma. Ainekset vesisokeri, omenamehu tiiviste, hiilidioksidi, happamuinen säätöaine, sitruunahappo, aromit, väri, säädöntäaine ja niin päin pois. Ja nyt mä sitten testataan tää makupuoli tässä. Kivasti sihisheipi. Ja sitten tuohon lasi. Tuossa on muuten pannu likoamassa kokkailujen jäljiltä. Joo, ja aika omenainen tuoksu tästä tuli. Tuli kun mä tän kaadoin tähän lasiin. Ja nyt sit maista. Kevyt omenainen maku tässä on ja sitten tässä on jonkun irtokarkin, hedelmäkarkin maku. Se oli toinen siemaus ja tämä muuttui maku enemmän omenaiseksi kuin ekalla kertaa. Aika mielenkiintoista. Sitten kolmas kerta. Joo, hyvin se tasoittuu tuo makukotti tuon kolmannen kerran. Ja tämä maku muistuttaa aika paljon pommakin makua. Hieman tommonen jälkimaku on kuin jossain irtokarkeessa, siis hedelmäkarkeessa olette syönyt, tai askisko oli semmoisia hedelmäkarkkeja, niin vähän semmoinen jälkimaku, mutta tämän, kun hörppää tästä, niin semmoinen pommakin maku ja jälkimaku on toi sit tosiaan se hedelmäkarkin makunen. Mut kyllä tää on aika hyvän makusta. Mä annan tälle en tiedä miten lantrikseksi menis. Täytyy sekin varmaan joskus testaa, mutta mä annan tälle 4/5. Ja tää on kyllä ihan jees. Olvi muuten valmista.